yrittäjät. Tiistaisin 9:ltä Maxilla. Kanadan maaperän kätköissä piilee suuri määrä räjähtämättömiä pommeja ja ammuksia. We just found a bomb. Maastoon jääneet räjähteet ovat suuri turvallisuusriski, joten ne on löydettävä ja tehtävä vaarattomiksi. Tämä sarja seuraa kylmäpäisten pomminpurkajien työtä, jossa ei ole varaa yhteenkään virheeseen. Hope no one gets blown up. Pomminpurkajat alkaa 19. toukokuuta MTV Maxilla.